virsi, josta minä en luovu, on virsi 397, eli kun on turva Jumalassa. Tuo virsi on merkittävä minulle ja oikeastaan koko meidän perheelle. Se on seurannut meitä elämän erilaisissa, joskus hyvin raskaissakin käännekohdissa. Ensimmäinen merkittävä kosketus tuohon virteen tuli, kun menetimme lapsemme pian hänen syntymänsä jälkeen. Hän syntyi vakavasti sairaana ja vietimme hänen kastejuhlansa synnytyssalissa. Siellä lauloimme tuosta virrestä muistaakseni ensimmäisen ja viimeisen säkeistön. Ja myöhemmin valitsimme nuo samat säkeistöt muistokukkien korttiin, hautajaisiin ja hänen kuolin ilmoitukseensa. Minä pyysin tuota samaa virttä laulettavaksi kokonaisuudessaan noin 2 vuotta sitten, kun lähdin edellisestä työpaikastani Joutsenon seurakunnasta ja vietimme siellä lähtöjuhlaa ja lauloimme sen virren yhdessä. Ja sama virsi kokonaan laulettiin myös täällä Kiimingissä, kun tulin tänne töihin ja vietimme kappalaisen virkaan asettamisen yhteydessä tulojuhlaa. Tuo Liina Sandelli sanoi, että tämä virsi on minusta hyvin turvallinen ja valoisa virsi. Se puhuu kauniisti Jumalan huolenpidosta. Muistuttaa siitä, että meitä kannetaan elämän vaikeinakin päivinä. Tuo virsi rohkaisee meitä kaikkia jättäytymään Jumalan huolenpidon varaan ja muistuttaa siitä, että ainoa ja paras turvapaikka meillä kaiken keskellä on Jumalan käsissä. Omakseen hän meidät osti, huoleen.